morjesta. Tänään on sunnuntai. Tervetuloa mun mokaani, kuulkaas tonne Pori Karhuhalliin motorshowhun. Kevät rupeaa olemaan pikkuhiljaa kohdallaan ja tapahtumia alkaa olemaan siellä ja täällä. Ensimmäisenä kevää tapahtunut tietysti Porin motorshow. Mennään katsoa, miltä siellä oikein näyttää. Järjestäjien kannalta on tietysti mukava havaita heti, että parkkipaikat on näin alkupäivästäkin jo melko lailla täynnä. Elikkä tilausta on tämmöiselle tapahtumalle. Käydään katsoa nyt sisällä, mitä siellä oikein näkyy. Roskaartti on heti tarjolla sisään tultaessa. Kaikki pikkupojat tietenkin haluaisi jo vähän isommakin ajaa tämmöisillä kauko-ohjattavilla. Hinauspalvelu Redkolla on näyttävää kalustoa. Oli sekä ulkona että täällä sisällä. Meikäläiselle suosituin osasto on tämä Satakunnan mobilistien näyttelyosasto. Tiesitkö, että joka maanantai Porin jokiparkissa kokoontuu mobilistien fanit siellä syömään Porin parhaita porilaisia ja ihastelemaan näyttäviä ajoneuvoja joka maanantai? Nuorisoa tietenkin kiinnostaa lentosimulaattori. Tuo tänne motorsuun, jos ja kun varmasti tuolla sosiaalisen median ihmeellisessä maailmassa pyörii, niin ottakaa meidän motorsuun. Nykyään on pirun suosittua tää aikuisten miesten kuraleikit. Satakunnan kömpiät on semmonen harrastajatiimi, joka painelee noilla mönkkäreillä pitkin mettiä tuolla kurapellossa ja uivat niitten kanssa niin syvällä siellä, että hyvä, että sarvet näkyy vehkeistä. Kovi poiki! Nämähän ei mitään marketista saatavia halpamönkijöitä ole, vaan viimeisen päällä varusteltuja Survivorin vehkeitä. Nyt ollaan Sapter 2 osastolla, eli harrikka. Harrikka porukoita jengeistä. Täällähän on meikäläisellekin Vespa- ja riumppamiehille monta tuttua. Nyt ollaan täällä Lännen lokareiden osastolla. Lännen lokarithan järjestää täällä Satakunnan alueella. Se on siis ympäristöajoja, että ympäristöoppina kierrellään pitkä lenkki näillä veteraanimoottoripyörillä tuolla pitki maakuntaa. Jossain paikassa sitten syödään vähän makkarasoppaa ja jatketaan taas matkaa. Mukavaa hepporukkaa tää Lännen lokari. Nyt ollaan täällä aika näyttävällä osastolla. Täällä on tarjolla kromin kiirtoa ja vimpan päällä maalipintaa. Hienoa moottoritilaa. Mutta on myöskin ajantuomaa patinaa.
Nyt ollaan Mustang Owners Clubin osastolla. Täällä on Mustangin jos jonkin näköistä. Ja siinä pitkäaikaisen harrastajan Jarmo Vilenin Frankki. Se on Ford Mustang Fastback vuodelta 1968. Jos Jarmo Vilen olisi nyt tässä, niin se kertoisi hieno tarina tuosta rekisterikilvestä, FP68. Mitä se mahtaa tarkoittaa? Onko se Facebook vai Fastback vai mitä se mahtaa tarkoittaa? Jarmo tässä kohtaa kertoisi todellisen tarina. Se ei kerro kumpaakaan niistä, vaan aikanaan vuoden 68, silloin kun tämäkin Mustangi on tehty, niin silloinen ensimmäinen tilaaja oli semmoinen sit elokuva, missä esiintyi Frank Bullitt. Bullitt-elokuva. Se tulee siitä. Frank Bullitt vuodelta 1968. Täällä on myös osa porilaisen autoharrastaja autokokoelmaa. Neljällä autolla. Aina on melko näyttäviä pelejä miehellä. Löytyy ja näkyy Satakunnan mobilisteja maanantai-parkissa useasti ja Nakkilan verstaalla moottorikahvilassa torstaisin. Siellä keulii. Mua ei niin kauheasti kiinnostu keuliin, niin mä katselen sillä aikaa, mitä täällä on kaikkea muita. Täällä on messuilla vaikka veneitä ja hieno isoin koko perheen mönkkäreitä. Top Motor Forista on täällä yhtenä isona näytteille asettajina. Top-motorilta löytyy sitten mönkkäreitä ja moottoripyöriä ja mopoja ja vaikka ja mitä. Nakkilalaisena tietenkin täytyy mainostaa tätä Verstas moottorikahvila-osastoa ja yrittäjä Harria. Mitäs meillä on tänä keväänä odotettavissa? Me odotetaan tietysti moottorikahvilan aukaisemista ja muutakin. Sulla on myöskin koko talvi ollut toimintaa. Joo, me ollaan pyöritty ihan koko aika. Ja enimmäkseen tilauspuolen juttuja. Tietysti oli raju pikkujoulukausi, loppuvuosi, mielenkiintoisia juttuja. Mutta nyt me ollaan, niin kuin sanotaan näin, ollaan vähän huilittu, joo, suunniteltu kovasti. Ja nyt on kevään, kesän ohjelma on lyöty lukku. Meillä on kovia keikkoja tulossa. Lähdetään ihan, meillä oli viime perjantaina stand-upia, nyt meillä tulee rockabilly-festivaali ensi lauantaina. Sitten tulee vähän hard rockia ja sitten tulee bluesia ja vappubileet on kovat ja omia. Steven Seagalsia ja Delta Bombersia. Kannattaa katsoa meidän ohjelmaa. Kyllä, Verstas moottorikahvila ja sivuilta esimerkiksi löytyy. Ja mikä sitten nettiosoite oli se? Nakkilaverstas.fi. Nakkilaverstas.fi. Sieltä kun katsoo kevään ja kesän ohjelmat ja tervetuloa Nakkilaan. Joka torstai siellä moottorikahvila. Se kerää tämmöisiä moottoripäitä sinne sitten kahvittelemaan ja seurustelemaan. Joo, ja ihan tapaamaan ja ystäviä ja juttelemaan ja syömään makkaraa ja munkkeja ja kaikkea hyvää. Kyllä, kyllä. Nähdään Nakkilassa. Verstal tuomat rekvisiita-autot täältä kaksi kappaletta onkin Mauton tallista. Kattokaas peruuttaa Mauton talli. Siellä on aikamoista näyttävää tavaraa myynnissä.
Sen mä tiedän, että tää on ainakin torstaina viimeis käynyt. Mutta sitä en tiedä, että mä oletan. Täältä todellinen somepersona, Mannisen Aki, löytyy täältä oman vanhansa V-Maxin sarvista. Aika näyttävä peliä. Mä kun näin kuvia siitä, niin mä mietin, kuinka pitkään sä oot säilynyt tätä. Kerro nyt vähän tarinaa. Tää on hieno tarina, nimittäin tää on mun viimeisin V-Maxi. Mä rakensin niitä 10 vuotta, joo, niin kuin joo. Tää on limited edition, 3 malli, ja tää oli mulle semmonen niin kuin henki ja elämä. Joo, ja mä myin tämän 2010 Rovaniemelle eräälle poliisille. Okay. Eli tää on ihan laillinen peli. se oli 14 vuotta maailmalla ja viime syksynä soitti rintajouppi mulle. Mä ajattelin, mitä rintajouppi mulle soittaa. Ja sanoi minulle, että hei, sinun rakentama pyörä on täällä. Haluatko sen kotiin? Joo. Mä sanoin, oikein läikähti syrjään. Mä ehdottomasti tämä pyörä kotiin. Kyllä. Ja mulla oli yksi semmonen harrika fatboy, minkä mä olin niinku ajatellut, että mä rakennan. Joo. Se oli siellä ehjänä, niin mä annoin sen vaihdosen ja mä sain tämän kaunottaren kotiin ja mä olin niin onnellinen. Niin kuin kuulitte, kuin hienosti laulaa mulle Josinura putkista. Hienosti rallattaa. Kyllä. Mähän oli silloin yhden A-pyörän julkaisussa, se oli se Old Hammer. Old Hammer, se punainen. Punainen, joo. Sä haltaat nämä näytteille asettelutkin aika vimpon päälle. Siellä oli... Sinänsä oli todella vimpan päällä. Joo, se oli, se oli tuolla ravintola Somassa, kolmannessa kerroksessa, iso karhussa. Kutsuvieraita oli 100, ja se oli tehty vaarin muistolle se pyörä, vaari kuoli. Okay, Old Hammer, vanha vasara. Joo, vanha vasara, joo. Ja sitten oli tehty se biisi siihen, Hiljainen huone. Joo, Remixin kanssa. Remixin kanssa yhteistyössä, se julkaistiin samaan aikaan, ja kaikki nautti tilaisuus. Joo, oli vimpan päällä hieno tilaisuus, kyllä. Mä olin siellä yhtenä kutsutuna mukana ja se oli tosi makea. Ja nyt mä oon alkanut taas pikkuhiljaa elämään, kun toi mun tytär on 5-vuotias, mulla on aikaa autotalliin, niin mulla on uusia pyöriä rakentella ja näitä kuullaan varmasti. Hyvä, hieno homma. Sä olet täällä nyt Satakunnan mönkijöiden osastolla näytteille asettaa, niin sä myöskin harrastat sitä kuramopoilua. Mä en tykkää sitä kurahommasta, mun Arventuresta ja tämmöstä teknisestä taitena, josta mä tykkään mönkijällä. Mulla on tossa tonne tonninen kanami itsellä on ollut alusta saakka kömpijöiden yhdistyksessä ja sen takia halusin poikia tulla auttaa osastolle, että saadaan näkyvyyttä ja jäseniä lisää ja meillä on hyvä puuki tuo ryhmässä. Mä oon kattelut niitä kuvia ja videoita. Se on aika hurjaa, niin mennään suolla johonkin monttuun sillä, että korkeintaan sarvet näkyy. Joka äijästä, jonka silmä valkoisena, niin emäntä kysyy, että mikä teitä poikia vaivaa? Joskus lapset. Lyödäänkö käyntiin vielä? Lyödään, joo, ja kiitoksia tästä. Kuunnellaan. Pori Motor Show huolehtii myöskin ne asiakkaiden hyvinvoinnista siinä mielessä, että täältä löytyy kaffetta ynnä muuta särvintä. Ei muuta kuin syömää, popsimaa. Tää on hieno tilaisuus, kyllä. Totta kai perheen pienempiä tietysti kiinnostaa nää pomppulinnut. Voiko olisi itsekin vielä pieni, sais sen pokkana pomppimaan tonne. Joo, mut mä harrastan sitä sit mettäs. Mä hypin isoilta kiviltä ja kiipeen puihin. Nyt mä oon tullut tän Restsekin osastolle ja mä ponkasin täällä toimitusjohtaja Jarska Toivos. Morjesta. Morjes. Sulla on täällä tämmönen ollut jo vuosikausia tämmönen komia tapahtuma turvallisuuteen ja keskittyvä yritys, vai mikä se? Kerros vähän mitä? Tässä on joku se vuoden leikitty, eli tehdään tapahtumajärjestyksen valvontaa, tapahtuma ensiapuun ja turvallisuusjohdot. Okei, se on tosi monipuolinen paketti siinä. On hyvinkin laaja. Että lähtee käytännössä monasti sieltä ennen, jo viikko ennen kuin tapahtuma alkaa. Tällä hetkellä yksi projekti, mikä on lähtenyt jo
maali häämöttää ensi vuoden tammikuussa ja aloitettu jo viime kesästä. Eli, kyllä ne välillä vaatii. Joo, ne välillä vaatii sitten, että ei se ole vaan sillä, että me tullaan huomen käymään. Joo, että tämä on vähän niin kuin se edellisessä artistielämässä, niin se kliimaksi on kauhean lyhyt siinä työhön näin. Eli jos olet tämmöisen suurtapahtuman järjestäjä esimerkiksi, ottakaa yhteyttä Jarska Toivoseen Restsekkiin, niin täältä löytyy kokonaispaketti sitten siihen ihmisten turvallisuuteen liittyen siellä, että tapahtuma onnistuu. Näin se menee. Kyllä. Ja varokaa halpoja kopioita. Se on tärkeää. Kyllä. Kyllä on ollut kokonaisuudessa oikein kiva tapahtuma. Mä vähän aikaa hengailen täällä vielä ja katselen, mitä täällä oikein näkyy. Kato, Julle, vuoden tuleva radioääni. No niin, nyt mä ponkasin tämmösen yhden isomiehen täältä. Tuleva radioääni vuoden 2024. Älä puhu, onko näin? Eikö ne ole vähän? Mä ainakin annoin sulle äänen. No niin, no niin. Äänestetty ollaan. Neljäs kerta toden sanoo. Joo, kyllä. Sä oot valtakunnallisesti tunnettu radioääni. Kyllä, kyllä. Niin sä oot tää messuilla nyt juontohommissa. Kyllä, kyllä, juu. Eilen lauantain startattiin ja tänään sunnuntain jatketaan. Hienot messut. Eilenkin on 6,5 kävijä oli eilen. Ja tätä on paljon nähtävää, koettavaa, stunttia, trajalia. Kaikki löytyy. Kaikkea, joo. Ja metirelakritsiä. Ja jäätölö. ai, jäätölö. Sitä mä en ottaa vielä. Mä otan jäätölö vielä, sit mä lähden kotiin. Joo, ja ehkä hodari. Hyvä tätkö. Nähdään. No niin, on kyllä ollut kivat messut. Mä lähden nyt keräilemään voimia ja sen jälkeen mä otan päiväunet ja lähden yövuoroon. Se on moro!